No niin, nyt tuli tämäkin paska sitten asennettua, eli kyseinen, meitsillä oli johdot tiuhat kaikki pitkin poikki. Tonne nyt sitten meni, ei sitä nyt näy, mutta meni se uusi Asuksen AH, mikä AH3650 Silent. Kyseinen on siis Atiradeon HD3650. Tämmönen systeemi. Luulen ainakin, että on tämmönen systeemi. Ja ongelma nyt on se, että mulla on johto täällä pitkin saatana. Noin. Ongelma nyt se, että OpenGL-pelit nyt suunnilleen toimii, mutta siis semmoisia ihmeellisyyksiä niinku siis asennuksen kanssa. Siis tää javakin näyttää ihan tämmöiseltä oudolta. Katsokaa nyt. Siis mitä hittoa toi nyt? Tuossa lukee kaiken näköistä. Siis what? Tulee semmoinen fiilis, että mitä hittoa oikeesti. No mitä näkyykö se edes siellä kunnolla. Mutta siis tommosia ihmekirjaimia ja aivan kaukata sekoilua suunnilleen. No. Siis niinku tää on niinku java tämä. Tää systeemi on niinku java juttu tämä. Aivan käsittämätöntä. Mut sit kun menee niinku itse peliin. Pystyyköhän se nyt? No, kyllä se varmaan jaksaa. No niin, paska tietokone, että jaksaakohan se nyt ton San Andreasin laittaa päälle. Otan tuosta tuo in-amppi pois. Katsotaan jaksaako hän. Ja tää on niinku mielenkiintoista, koska mä koitin OpenGL-peliä, niin se toimi täydellisesti. Ja koska mä koitin tämmöstä DirectX:llä toimivaa peliä, esim. Grand Theft Auto San Andreas, ja niin. Tässä sitten tuli tämmönen hivenen outo ongelma, mitä mä en nyt itse tajua oikein käsitä, että mistä on nyt kyse. Mä oon nyt asennellut kaiken maailman softat, mitkä driverit sun muut, mitkä pitää, mutta tuolla nyt sanotaan, että pitäis Winplopsit sun muut kaikki paskat asennella uudestaan. Mä semmosia jaksa oikeesti. Kattokaa nyt tätäkin. Siis ei tää kuulu olla niinku tommosta sivusta tommosta ruutua. Ja kaikki nää on ihan outoja. Tää on tosta toi. Muuten niinku siis toimii, rullaa, lataa näet. Lataa ihan hyvin ja silleen. Mut siis tää kun mennään tänne peliin, niin tää on aika mielenkiintoinen tämä. Siis tää niinku, katsokaa ton äijän feissiä, hei. Ei se kuulu olla tommonen ihmeinen. Siis täällä on ovia pitkin, seiniä. Lattia, siis nää on kaikki ihan väärin. Jos te olette jotenkin pelannut Grand Theft Auto, niin nää kaikki niinku tuossa pöydässäkin ovi mukamas. Tää on niinku nää kaikki ihan jotenkin randomaalista mun mielestä. Toi pitäis olla niinku keltainen, joka välkkyy tossa, mutta oviakin on monta tossa ovessa. Aivan häiriöt, sitten kun menee ulos, niin tää on niinku vielä hauskemman näköistä. Tää on maailma täynnä tommosia ihmeellisiä juttuja. Mut siis tää on nyt kaikki niinku täysillä, kaikki on high, niin kyllä tää niinku rullaa helvetin hyvin. Mutta täällä on vaan tämmösiä ihmeellisiä juttuja. Otetaan tosta kaara itsellemme. Kaarat toimii. Loistavasti, kaikki äänet toimii, kaikki toimii ihan hyvin. Tuolla kartassa näkyy. Vettä tossa noin vieressä. Ei se kyllä vettä oo hirveesti tuolla kyllä. Outoa. Tää on aika weird. Mielestäni aika weird. Jatketaan matkaa, niin täällä keskellä tietä tai ihme juttuja tän. Ei. Homma jatkuu eteenpäin koko ajan. Tää on ihan tämmöstä weirdi.
Ja sitten tämä näin vielä tämän mä huomasin. Katsotaan miten mä saan tämän fiksattua. Toivottavasti mä saan jotenkin fiksattua nää, niin tota noin. Täältä nää ottaa DX, DIAG. Näin. Joo, ei sun tarvi nyt sitä latailla. Joku sanoi, että tää kortti haluu mielellään pelkästään Vista, että se siinäkin sitten meni. Katsotaan. Siis mitä helvettiä, tuossa pitäisi olla X ja siinä pitäisi lukea DirectX, mutta se on tämmöstä hiton suttua. Eihän siis root. No. Ok. Tää näkyy paremmin. Joo. Tässä näkyy paremmin, mutta tuollakin ylhäällä on noita... Ei noin kuulu olla tuolla noin kahdella. Tää on jotenkin niinku niin... outo... hämmentävä vika kyllä oikeesti. Sama homma jatkuu ysilläkin. Ihan sama. Se on siinä DirectX 7, kun se valittelee semmoista. Vai missä helvetissä se nyt on. On mielenkiintoista. Katsotaan minne me päädymme. Kiitti, hei.